Ollaan tässä Luukin alueella ja talva ei ole kovin talviset vaatteet. Tää on keväiset vaatteet, kun nahkarotsilla mennään, mutta on nyt tyhjäkin parempi. Tarkoitus olisi löytää yksi katospaikka vähän piilossa. Mut kun siitä on 5 vuotta, kun viimeksi on käynyt siellä, niin minulla on vähän muisti kadonnut siitä, että missä se on. Mä yritin soittaa tohon entäs työpaikan, mutta eihän se kukaan vastannut. Kello on vähän päälle 12, joten odotettavissa on, että täällä ei ole ketään. No katsotaan, hyvällä lumunkin, jos löydetään. Jos ei, niin sit mennään johonkin toiseen. Nähdään huipulla. No niin, ollaan jo kävelty 2-3 kilsaa, puolisen tuntia, tuloksetta. Eli vähän niin kuin vaikuttaa siltä, että en muista, missä on se salainen paikka, mutta puhelimestakin loppui ikävästi virta, joten en voi soittaa. Ja vaikka soittaisinkin sinne, niin eihän siellä tuttu tyyli kukaan vastaa. Joka on aika normaalia. Mutta kyllä me varmasti joku paikka jossakin vaiheessa löydetään. Toivon tekee onnea siellä kotikatsoman puolella. Oho, on se kirkas taas tänään. On se niin kirkas. Onneksi meillä on juotavaa. On se niin kirkas taas tänään. On se vaan niin kirkas. Aurinkolasit jäi autoon. Ei voi mitään. Toiseen autoon. Otan sitä juomakin täältä. On niin hieno sää taas tänään. On niin hieno. Ei olekaan niin hienoa, mitä mä luulin. Ja kun on vaan se yksi yritys, niin. Me kyllä siivon sen korkin. Ei oo kovin hyvä. No, heittomerkkejä jääkaapimagneetti. Ja nyt sekin tippuu. Ei tippunut onneksi tuohon lätäkköön, mikä on tuolla takana, joka nimi on Hauklampi. Tää on minun vanhoja työpaikka-alueita. Valitettavasti 5 vuotta kun on ollut taukoa, niin on unohtanut, että missä on tämä paikka, mitä minä ajattelin, mutta ehkäpä ensi kerralla sitten. Tää on hieno paikka. Tää on todella, tää on oikeesti todella hieno paikka. Ei onneksi lasit liukunut pois. Joo. Tää on niin. Täällä ei oo. No, jos ei lentokoneääniä lasketa, niin täällä ei oo kuin luonnon ääniä. Ei pahaa. Ei pahaa. Kiitos. Kiitos. Joo, mutta nyt en tiedä siis aihe kun ei liity mitenkään. Täällä luonnon helmassa kun ollaan. Ajattelin vaan kun ollaan niin paljon jo kuvattu sisällä kotona. Niin tulla tänne ulos. Ui! Se oli pieni ampiainen. Cameo. Mutta joo. Niin nyt ajattelin vähän puhua vaan pankkiasioista. Miten pankki liittyy ulkoilmaan? Ei mitenkään. Mutta ihan vaan huvin vuoksi. Mitä kaikkea niin on joutunut tässä nyt minun pankin kanssa säätämään, kun pirulaiset lopettivat kassapalvelut, niin sekin tuotti hauskan hetken, kun piti saada toi koulutodistus. Ja se oli tuolla talolokerossa. Minulla oli työhaastattelu sovittuna seuraavalle päivälle. Sitten minä soitin sinne pankkiin ja minä sanoin, että minun pitää päästä välittömästi talolokerolle. Tää oli jo sama päivä kuin oli se työhaastattelu, koska pankki oli mennyt jo kiinni, tai kassapalvelut oli jo mennyt
kiinni, kun soittivat 3 jälkeen. Kassapalvelut ei ollut enää kassapalvelut, kaikki piti ottaa ajanvarauksen. Viin 3 aikaa he soittivat työpaikasta, minä soitin pankkiin seuraavana päivänä ja sanoin, että minun pitää päästä nyt välittömästi talleenlokerolle. Ja sanoivat, että no, eivät he normaalisti tee näin, mutta otetaan nyt poikkeuksellisesti. Minä pääsin sitten talleenlokerolle hakemaan tutkintotodistuksen ja sitten sen avulla sitten päästiin tonne ihanaan työhaastatteluun. Mutta se oli viime vuonna. Sitten muistan, kun pankin kanssa oli kerran sellainenkin hauska juttu. Minä olin unohtanut yksi kaunis päivä, kun piti mennä Forssaan, niin ton tunnusluvun pankkikortista. Minä olin näpytellyt sen 4, 5, 6 kertaa ja sitten se meni lukkoon. Sitten minä soitin pankkiin ja he sanoivat, että tässä ei auta muu kuin odottaa, että tulee maanantai. Sillä se oli just perjantaina, kun tämä tapahtui. Ja arvaa, oliko sitten ihanaa, kun se sanoi, että ainoa miten siellä saat rahaa on lainaamalla kavereilta, koska se on ainoa keino. Niin se oli sitten ihanaa sitten. Venttaa siihen, että on maanantai. Sitten kun tuli maanantai, niin sitten mennä pankkiin sopimaan ja neuvottelemaan näistä kortin avaamisesta. Tuttu maku. Voisi sanoa, että onko originaali lonkero, joka tässä lukee Sori. Sitruunan maku. Vai lonkero? No anyway. Toi oli sitten... Nyt tänä vuonna soittivat taas pankista ja sanoivat, että nyt menee Visa Electron pois. Ja minä sitten että minkä takia? Koska Visa on päättänyt näin. Visa ei halua jatkaa enää Electron-korttia aikuisille, että pitää ottaa debit tai debit credit kortti. Joten minä haluan, minä sanoin. No sit hän sanoi, että hän ei valitettavasti asialle mitään. Selvä. Ja sitten pitkän puheiden jälkeen niin tulimme siihen tulokseen, että debit credit kortti on hyvin käytännöllinen. Ja se osoittautuikin käytännölliseksi, kun kävin viime vuonna vähän matkoilla. Josta tulee sitten seuraavasta videosta vähän enemmän juttua. Joo. Ja, mutta niin. Sitten kun me niin olimme jutelleet sen hetken aikaa ja päätimme, että tuli se debit credit kortti, niin sitten sanoi, että tulee vielä vähän lisää huoneita. No mitä helvettiä? Niin se sanoi, että menee tämä tavallinen avainlukukoodi, eli semmonen läpyskä, menee pois käytöstä. Mä sanoin, että miksi? No, koska he siirtyvät tähän mobiiliavaimeen. Jaa, niin, no niin, kiva. Koska tää alkaa syksyllä? Okei. Sitä pankki... Fittilainen kun kaikuu vähän se. Sitä pankkikortista pitää sanoa vielä sen verran, että sitä minä murehdin tosi pitkään. Että minkä siis saanko minä pitää... Päivä. Täällä on muitakin. No, olkoon he siellä. Tää on vapaa maa. Niin minä muistan, kun minä murehdin sitä, kun... Hitto. No joo. Suomalaiseen tyyliin, niin minä vaan joudun hiljaisuuteen. No kuitenkin. Voin taas lähteä. Niin. Kun olihan siitä jo viime vuonna oli puhetta siitä, että pitäisi hankkia uusi pankkikortti, debit tai debit credit kortti, koska kaikissa paikoissa ei toiminut Visa Electron. Mutta se loppui sitten siihen, kun selvisi, että minä en saisi pitää minun vanhaa tunnuslukua, joka on 4391. Sillä nyt ei ole mitään väliä enää, koska nyt on uusi kortti. Ja minä pitkään, kun se oli 4391, se oli siitä lähtien, kun olin 15-vuotias ja melkein 10 vuotta oli Visa Electroni. No.
murisin ja marisin aika pitkäänkin, kun nyt tulee uusi kortti ja uusi tunnusluku. Sitten minä katsoin sitä tunnuslukua, se oli ihan paskaa aluksi ja minä funtsasin, että ei vittu, tästä ei tule yhtään mitään, nuo numerot vähän päin vittua. Mutta nyt kun minä olen käyttänyt sitä, niin minä olen sanonut, että jumala, tämä on paljon parempi kuin se edellinen. Eli olin luonut aivan turhia ennakkoluuloja. Ei se enää. No näitä juttuja, mikä kanssa on. Turhahan näistä on itkeä, valittaa, huutaa. Tässä on muitakin asioita, jotka pitäisi hoitaa järjestykseen. Nämä on näitä tämmösiä kivoja. Tää ei liity pankkiin mitenkään, mutta muistan kun käytin Volvoni Biiliassa huollossa, niin sitten eräksi kaunis päivä. Se oli, vaihdettiin jäähdytin nesteet, kun minulla oli niin paskaset nesteet siellä sisällä. Se oli ihan turhaa loppupeleissä, koska minulla hajosi sitten syylleri 3 viikkoa myöhemmin. Niin me oli ihan läppä, kun se vaihdettiin ne jäähdytin nesteet, minä sain tekstiviesti. Millä todennäköisyydellä suosittelisit kaverille meidän huoltoa? 1–10, jossa 1 tarkoittaa huonoa ja 10 helvetin hyvää. Niin minä laitoin 1. Ne ei mennyt aikaakaan, niin minulle soitti Biilia seuraavana päivänä ja sanoi, että kiitoksia erittäin hyvin tästä erittäin hyvästä palautteesta. Millähän perustein siellä laitoit tämän palautteen? Tämä oli hyvin äkäinen. Ilmeisesti hän oli se mekaanikko, joka oli duunannut minun auton. Minä sitten sanoin hänelle, että ei siinä muutahan, siis huollossahan oli onnistuttu ihan 10/10, mutta kun siinä kysyttiin, että millä todennäköisyydellä suosittelisin kaverille, kun minulla ei ole yhtään kaveri, jolla olisi Volvo, jolle voisin suositella tätä teidän huoltoanne. Se meni hiljaiseksi ja sanoi, että ai no sitten, no hän kertoo viestin eteenpäin. Ja minä sanoin, että no niin. Ei siinä. Ei siis, mä en voi olla katsomatta tonne kaukaisuuteen. Suomi oikeesti, tää on todella kaunis maa. Todella kaunis maa. Ei siis, ei vaan voi. En vaan voi käsittää. Kumpa voisin jakaa tämän hetken jonkun kanssa. Tämä on ihan... Tämä on erittäin... Kyllä sitä... Se on... Ei, se tulee ihan sanattomaksi tässä ja anteeksi kamalasti. Mie en oo... No hittolan, anteeksi kun mie näytän teille. Ei mitään, ei voi jättää jälkeen taakseen. Ei siinä. Oho, tuli vähän liian korkealle. Ei siinä. Menkää tonne mettään, älkää aina hinkatko Fortnitea ja mitä kaikkea nyt ihmiset tekeekään. No Fortnitea ja sitten nyt Fortnitea varmaan ja ehkä joku pelaa vielä sen lisäksi Fortnitea. Minä aion vielä ainakin nauttia leipää, ihailla tätä luonnon kauneutta ja sitten lähteä menemään. Ehkäpä joku toinen kerta, niin minä näytän tämän varsinaisen salaisen paikan, kun olen tehnyt vähän parempaa taustatyötä. Ja astatkaa siellä puhelimen perkkele, kun yritetään teille soittaa. Ja lähden kun olen saanut juomani juotua. Oikein hauskaa iltaa.